kääntää pallon Kandenille. Kanden lähtee kohti korjaajaa ja loppuun saakka. Erinomainen aloitus. Innamaa. Vastassa on King loppuun saakka ja Innamaa saa. King vastaa pallon. Pelaa pallon Spencerille. Spencer vastaa Baaraan ja Spencerin ensimmäinen heittoyritys menee ohi, mutta sieltä Laineen jalkojen välistä pallo päätyy Palmille ja Palmi saa. Vaan menetys tilanteesta Topias Palmille, kun nyt on erinomaisesti siellä takaovi auki ja loistavaa myöskin Riku Laineen syöttön. Savon Kingille. Ero kaventuu kahteen. Innamaa. Hyvä syöttö myös Innamaalta. Spencerillä on täälläkin syöttöklinikka päätetty järjestää keskiviikkoilla kunniaksi. Ensin tekee niin myös ensimmäisen tämän ottelun heittoissa suhteen. Kun Palmi kohti korjaamme jaamme pallo pussiin. Siinä on pitkä luuka. Saa pallon takaisin Elisanilta. Elisan. Luukkonen. Tuplataan siellä Nenos ja Dismanin toimesta. Luukkonen saa syötettyä Hakamalle. Hyvin liikkuu pallo nyt Kaarela. Karo basketilla ja se liikkuu Malik Ellisonin käteen, käsiin. Ja Ellison, joka nostaa 17% tarkkuudella, on tuolta kaaren takaa. Kahdessa ensimmäisessä ottelussa osunut. Nakuttaa kolmosen koriin ja siirtää karhupasketin jo 11 pisteen johtoon. Aivan erilaisen näköinen karhupasket on nähty kyllä. Kovea komeamme yksilösuoritus puolustuspäässä. Emi Luukkoselta. Iri pelaa Luukkoselle, joka on nyt aivan yksin korin alle ja Luukkonen lyö palloa alaspäin. Neljä pistettä kasassa hänellä. Toistaiseksi sille kotijoukkueen tehokkaan pisteiden tekijä kuin Innamaa. Hyvä syöttö Luukkoselle ja Luukkosella on helppo työmä viimeistellä palloa. Iri. Joka varmasti kyllä heiton aikaiseksi saa, mutta niin myöskin ajo. Savon King ja vastaa pallo koriin ja tämän vuoksi. Äskeisellä pelikatkolla Janne Koskin ja Soli hereillä. Etukentälle kuin Henson. Dishman. Pyrkii haastamaan Spenceria, mutta Spencer ilmoittaa, että ei. Tänään olen tiskivuorossa minä. Kun sama aika Ellison toiseen päätyy ydemme hyvät pyörähdykset. Ensimmäinen yritys epäonnistuu, mutta nappaa tuon ohi menee heittonsa jälkeen. Kauden alussa, kun Iri hyvällä syötöllä. Me näkee kulmassa olevan Kandenin. Kandenin heitto kuitenkin tipahtaa suoraan Kingin käsiin. King jo toisessa päässä. Henson. Palmin kättä vastaan. Palo ilmaa ja pallo koriin. Ja me toinen onnistunut kolmen pisteen heitto Vilppaalle. Tähän ottelun alkuun. Hopkins. Lähtee kolmen pisteen heittoon siinä. Dishmania vastaan. Ja Sean Hopkins. Nyt Henson. Laine. Ja Laineen poistaa siinä. 8 sekuntia aikaa ratkaista kotijoukkueella Suokas. Pelaa Baaralle, Baara Palmi vastaa pallo koriin ja Topias Palmille virhe päälle. Se on Topias Palmin toinen henkilökohtainen virhe. Ja tuon onnistuneen Baaran suorituksen myötä. Raami Jannesta puolikkaasta Suokas Koivisto. Dishman. Ja Dishman. Lyhyeksi jää tuo nosto. Mies kuitenkin saa pallon pidettyä hetken aikaa omillaan, kunnes Spencer sen häneltä riistää. Iri. Hakamaa. Palmi. Palmi kolmosessa ja kolmonen sisään ja vielä Dishmanille virhepää. Topias Palmi onnistuu. Ensimmäistä kertaa tänään kaaren takaa 4-5 Palmin heitot tähän mennessä. Me pidämme kasassa tälle. Karopaisella Suokas. Haastaa Innamaalta. Saa heiton aikaiseksi, mutta lyhyeksi jää. Ja Ellison poimii levypallon. Nopeasti on jo Ellison etukentällä pallon kanssa. Hopkins, Spencer ja Spencer. Rynnistyksen myötä ottaa 3 pisteen heiton. Se raudoista ulos. Nenonen saa lyötyä pallon taaksepäin Suokkaalle. Iidinen rynnin korille pallo pussiin. Ja tilanteesta virhe päälle. Virheen tekijänä on
Malik Ellison. Se on Ellisonin ensimmäinen henkilökohtainen virhe, kun nämä molemmat joukkueet vaihtavat Dishman ja Laine kentälle. Me vilppalta Luukkonen, Palmi ja Kandeen puolestaan Karhubasketilta. Palmi. Syöttö suoraan. Tyreeidin käsi. Menetys Palmille. Pallo vilppaalle, kun Javon King. Paukaa lähtee 3 pisteen heitto ja siellä on. Eroa enää 1 piste ja se oli vilppaalle. Paras mahdollinen loppu tähän 3. 10. Spencer hieman turhautuu, kun ei saanut äsken Kandeenilta palloa tuonne sisään. Nyt se on kaaren takana Ellisonilla. Ellison Palmille. Palmi 3 pisteen heitto ja siellä on. Topias Palmi. Vaara. Siinä flirttailee menetyksellä toisenkin kerran, mutta saa pallon pidettyä vaan hetken. Hopkins riistää sen ja Hopkins toiseen päähän pallokoriin. Ja tilanteesta virhe. Virheen teki elämä vilpaa numero 4 Mikko Koivisto. Ja varalla kyllä poltteli niin kovasti se pallon käsissä äskeisessä vilpaa hyökkäyksessä tässä. Siinä ei oikein tiedä mitä tehdään ja loppujen lopuksi syöttää suoraan Hopkinsille ja Hopkinsille. Tärkeä. Haastaa Palmin loppuun saakka pallokori ja virhepään. Topias Palmille tilanteesta 4 henkilökohtainen virhe. Javon King. 3/10 pelitilanne heitto tuon äskeisen onnistumisen myötä. Kaventairo kahteen vielä luvassa 1 vapaaheitto hänelle, mutta sitä en enemmän. Janne Koskimies. Tuosta. Palmille pallo pelataan. Palmi vielä Ellisonille ja Ellison pallo kori ja virhe päälle. Tuleehan siitä tulosta. Siinä Topias Palmi osoittaa, että minkälainen merkitys on kokemuksella. Ei lähde hätäilemään eikä hönttyilemään eikä ottamaan vaikeaa ratkaisua, vaan antaa pikkunätin karkkipussi siihen viereen ja siitä Ellison pallo koriin ja virhe päälle. Tyree Eadylle. Kori tekee, niin tarjoutuu myöskin mahdollisuus vielä vilppaalle. Tairi, liukas takamies. Hänellä vastassa on Javon King, edelleen Eadyn pallon kanssa. 7 sekuntia aikaa ratkaista Eadyn. Aja loppuun saakka ja siellä on! Tairi, häntä ei kylmää tässä tilanteessa. Näytti koko ajan siltä, että kohta haastetaan ja niin hän myöskin tekee floater koriin. Ja Javon King on voimaton. Karhubasket 2 pisteen johtoon. Vilppaan aika lisää, kun voittokori nostaa. Silloin ei siihen kyennyt. Nyt King. Hopkinsia vastaan ja loppuun saakka, mutta Spencer torjuu hänet tylysti. Ilmoittaa, että ei pääsyä tänne. King, joka tosiaan oli epäonne soturi tuossa KTP-ottelussakin, onnistui ohittamaan puolustajansa ja pääsi suhteellisen vapaaseen heittoon, ei onnistunut kuin nyt sitten. King, Koivisto, Henssen ja Suokas kentällä. Jokainen näistä varmasti 3 pisteen heitossa kykenee onnistumaan, mutta kyetäänkö sellaista paikkaa saamaan, niin se on toinen asia se. Palmi, Hopkins, Hakamaa, Ellison ja Luukkonen puolestaan. Viisikko, Karhubasket, kun Henssön kolmosessa ohi menee! Ohi menee ja Karhubasket nappaa avausvoiton! Henssön, joka todellakin oli heitossa ottelun ensimmäisellä puoliskolla, ei kyennyt samaan lämpimään vireeseen tällä jälkimmäisellä puolikkaalla. Tasoitusheitto ohi ja Karhubasket nappaa ensimmäisen voittonsa 3. yrittämällä tähän Korisliigan kauteen 2023-2024 ja se varmasti maistuu joukkueelle ja varmasti tuo lisää uskoa ja fiilistä etenkin tuolle henkiselle puolelle.